Maijanan kanssa tänään pohdittu, mitä me oikein haluttaisiin kertoa pelonteiden filosofiasta tai ydinsanomasta, tai ylipäätään pelonteista. Meillä on myös täällä Mauvin koukku. Haluatko Maijana sanoa jotain kameralle? Oho! Jospa minä siis kerron. Pelonteet tulee sanoista pelot plus tunteet. Ja joku viisas on joskus sanonut, että ei mikään pelko tai tunne ole niin yksioikoinen, vaan ne aina vähän sekoittuu ja värittyy keskenään. Pelonteet syntyivät erään kirjoituskurssin tehtävän jatkoajattelun tuotoksena, ja ihan ensimmäinen niistä oli hylätyksi tulemisen pelonne. Ihana, iki-ihana Abnis Abhylky. Hän on minun yksi syvimpiä omia pelonteitani. Mutta niin, niitä alkoi sitten syntymään lisääkin. Joten lopputulos taitaa olla, että me ihmislapset ollaan voimakkaampia kuin Maui, joka pystyi taikakoukkunsa avulla muuttamaan muotoaan. Me pystytään kuitenkin kohtaamaan joka päivä aina yhä vaan uusia pelonteita. Eiks niin, Maijana?